Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on kilpailut ja nimenomaan ulkomaan kilpailut. Tällä kertaa Saksassa juoksemani muutama kilpailu. Ja jatketaan tällä aiheella. Suomessa asusteli 2005-2010 noin suunnilleen saksalainen Erik Haas juoksija. Pitkä matka juoksija, ehkä loppuvaiheessa myös enemmän maratonari Zwickau-nimisestä kaupungista. Itä-Saksan puolelta. Tuli muistaakseni eka ammattikorkeakoulun puolelle, sitten jatkoi yliopistossa valmennusta ja testausta opiskellen. Ja tutustuin häneen ja niin kuin moni muukin jyväskyläinen hänen täällä Jyväskylässä asuessaan. Ja käytiin lenkillä ja treenattiin ja tehtiin myös kilpailumatkoja. Tämmöiseen kirjaan olen itse koonnut omia kisoja. Tässä on niin kuin 2010 vuotta edeltävät kaikki kilpailut siihen mennessä. Tämä mitä nyt pari nostoa tänään tässä vaiheessa teen, niin on 2007 vuoden kilpailu. Se oli Saksan mestaruus, puolimaraton Bad Liebenzell nimisessä kaupungissa. Erik Haas tässä kuvassa vasemmalla ja ihan hyvin kumpikin juoksin silloisen ennätyksen 1.07, ja pitää vielä sekunnit kaivaa tuossa kohta esiin, mutta tämmöisen kisamatkan, tai siis Erik käytännössä järkkäsi mut sinne kilpailuun juoksemaan. Sitten vähän samalla käytiin muistaakseni hänen vanhempien luona siellä Zwickaussa, ja pääsin sitten hänen vanhempiinsäkin tutustumaan. Toinen reissu tehtiin sitten seuraavana vuonna, eli 2008. Se oli sitten ihan niin kuin juoksuleiri. Oltiin tuolla Itävallan Kuhtaissa ja Sveitsin St. Moritzissa. Muistaakseni 4 viikkoa leiri kesti. Kävin siinä maaottelun välillä Suomessa juoksemassa. Leirin päätteeksi oli sitten tämmöinen maantiekymppi. Sekin Saksan maantiemestaruuskymppi tuolla Karlsruhessa. Siitä, että tässä kirjassa olen, mutta pistän tuohon muutamia kuvia. 30.09 juoksin siellä Karlsruhessa nykyisen voimassa olevan maantien ennätykseni. Ja se on ihan huippujuoksu. Puolimaratoni tosiaan myöhemmin sitten on parantanut sitä edellistä juoksusta. Tässä näkyy Kuhtaista muutamia kuvia. Semmoinen pato siellä on, vähän tasasta, 2000 metriä korkeutta. Olisiko siinä joku urheilukenttäkin nykyään täällä Kuhtaissa. Mutta tosiaan sit siitä siirryttiin tuonne St. Moritziin paikkaan, joka kaikki tuntee. Majoituttiin tämmöisessä nuorisohotellissa. Oli kohtuu edullinen majoitus siellä. Tosiaan kävin siinä välissä maaottelun juoksemassa Suomessa ja palasin takaisin. Ja kaikki tähtäisi Berliinin maratoniin sitten samana syksynä. Ja Berliinin maratonin sitten juoksin. Siitä on oma sivu täällä. Leivon Kimmo on tuossa kuvassa. Ja se ikimuistoinen reissu. Erik Haas muistaakseni tätä järjesteli tai sitten jossain määrin myös itse. Se Mark Milde henkilölle laitoin sähköpostia. Saattaa olla, että tämän järjestin itse ilmoittautumisen, Erik järjesti sinne Saksan mestaruus puolimaratonille ja kympille sen mun osallistumisen. Tässä käydään syömässä ennen maratonia ja tuolla oikealla on Jöpreselassi samassa kuvassa. Majoituttiin siinä Erik Haasin kanssa samassa hotellissa, kun nämä elittijuoksijat. Piti maksaa itse majoitus, kohtuu kallis. Sitä laskua ei kuitenkaan missään vaiheessa tullut itselle, eli järjestäjät sitten kuittas sen, eli ilmainen majoitus sen puolesta. Haile juoksi silloisen maailmanennätyksen 2.03.59 siinä juoksussa. Itse juoksin 2.23.17, eli 20 minuuttia hitaammin. En ollut silloin tyytyväinen, kun piti se 2.20 alittaa. Ei mennyt silloin ja eikä mennyt myöskään myöhemmin, mutta sen tämä Berliinin reissu on yksi näitä hienoja kanssa Saksassa suoritettuja
juoksukilpailuita. Ja sitten vähän muistilappua tuossa tein, että missä muualla sitten olen käynyt Eerikassa järjestämässä kisoissa, niin Hampurin maratonilla 2010 Erik oli sitten palannut Saksaan takaisin, oli tainnut valmistua yliopistolta. Erik tuli sitten juottamaan mua, ajoi aika monta sataa kilometriä kotoa sinne Hampuriin ja tosiaan menin 224. Pistetään tähän myös aika, tai katsotaan sitä koneelta, se kohtuu nopeasti. 224, löytyykö tätä tuloksia? Laitoin tähän Tuulon diplomi. Nämä muuten löytyy nämä tulokset ja moni muukin tämmössä Issuu-nimisessä palvelussa. Ja sinne laitan linkin tähän loppuun. Sinne on luonut kaiken näköistä materiaalia, lehtijuttuja, valokuvia. No lehtijuttuja ehkä, mutta Hampurin maratoni, tosiaan se loppuaika oli saan tämän auki, niin 2.24.22. En ollut oikein tyytyväinen. Tässä oli se tilanne, että 2010 ihan EM-kisarajaa, suunnilleen 2.18 alitusta tavoittelin. Leireilin siinä Portugalissa keväällä ennen. Starttasin tuolla Rotterdamissa, keskeytin. Ei kulkenut. Kuitenkin sen verran oli kova pää, että lähdin itse vain pari viikkoa aikaa niin myöhemmin uutta yritystä tekemään just tuonne Hampuriin, missä puoliaikakin oli 1.09.25. Eli aika kova puolikas ja sitten 4 minuutin vauhdin tippuminen. Olin aika hyvässä kunnossa kuitenkin puolimaratonin perusteella, kun 6.04 meni siellä Haagissa maaliskuussa. Olisiko se paras kunto sitten ollut siinä? Tai sitten maratonilla en ihan niin täysin onnistunut, mutta puolimatka oli tavoitteen mukaista vauhtia. Ja maali sitten 4 minuuttia myöhemmin. Siinä oli muistan, että oli kova vastatuuli siinä etusuoralla. Saattoi vähän loppuaikaan sillä kertaa vaikuttaa. Toi Hampuri oli semmoinen, missä niin ajattelin, että olisin pystynyt hyvään sijoitukseen tai suoritukseen. Sijoitus oli hyvä, olin 9. kokonaiskilpailussa sitä kai senkin voi CV:ssä mainita, että Hampurin maratonin 9. on. Mutta sen tämäkin oli Saksassa tämä Hampurin maratonin kisa. Sitten Erik järkkäsi vielä kerran tuonne Saksan mestaruus ratakympille. Se oli 2013. Tuon Nummelaakin kanssa käytiin siellä starttaamassa. Ei ollut onnistunut reissu, kun samana päivänä oli Jyväskylästä asti lähtö ja Helsinkiin menoi sitten siitä vielä sinne, en muista mikä kaupunki se oli, mutta kisapaikalle ja samana iltana vielä kisa, niin did not finish ja siitä tuli sitten, eli en tullut maaliin sitä kymppiä, mutta sekin oli Saksan mestaruuskisa. Ja noin yleisesti ottaen voin suositella pyrkimään tämmöisiin maan mestaruuskisoihin, missä on taso aika hyvä ja siellä voi pyrkiä omia ennätyksiä juoksemaan. Ja Saksan mestaruuskisat on ainakin ilmeisesti ollut silleen avoimia, että niihin on päässyt. Ja itse pääsin kolmena kertana sitten mukaan. Tämä mukavin ehkä näistä tosiaan tämä Karlsruhen kymppi. Ja se tosiaan oli sitten sen leirin päätteeksi. Ja maratoni oli tietysti tavoitteena. Ja siellä Berliinissä tosiaan 2008 se kymppi meni ennätysaika, joka on edelleenkin ennätys ja siitäkin blogitekstiäkin jonkin verran on. Voin tuohon loppuun vaikka laittaa semmoinen huomio, että rupesin blogia itse asiassa kirjoittamaan sitten, oliko se 2007 vuoden syksyllä ja siitä alkaen on sitä pitänyt 2008 ja uudemmat kisat on sitten siellä blogitekstinäkin luettavissa. GPS-kelloja ei silloin vielä ollut, ettei semmoista tarkempaa analyysiä kilometrin väliä joista tai muista. Näkään kepsin mukaan on mahdollista tehdä. Luen tästä blogista, miten se meni se
kisareissu sinne Karlsruhe, eli Saint Moritzissa leireiltiin Erikassin kanssa. Erikin isä tuli sieltä hakemaan. Siitä ajeltiin tätä 5 tuntia Karlsruhe, joka on tämmöinen iso kaupunki, ainakin hallikisoja. Siitä tulee säännöllisesti Suomenkin televisiossa. Sitten reitti 2,4 kilometrin kierros. Siinä muistat, että siinä lähdössä oli vähän säätöä, kun ei tahtonut oikein jengi olla sitten oikealla starttiviivan kohdalla, mutta päästiin liikkeelle. Eka tonne 2,54, toinen pari sekuntia hitaampi ja kärki vähän sitten ja erataantui siitä. Toisen kierroksen juoksin yksin ja sitten takana tuleva porukka otti kiinni, mutta he kuitenkin pikkasen hiljaa juoksi, niin sitten taas erkannuin heistä ja sitten yksi kaveri erkani siitä porukasta, iskin peisiin kiinni ja puolimatka olisi ollut 15 minuuttia tämän blogikirjoituksen mukaan. Pääsin sitten hänestä sitä kaverista ihan lopussa rottakirjalla ohi. Muistan, että semmoinen sinivalkoinen paita oli hänellä. Ja tämmöinen kisa. Siinä oli muun muassa tosiaan Erik Hassikin juoksi. Ja sitten oli tämä Joonas Hamm, Suomessakin kilpaillut Suomen saksalainen juoksija niin samassa kisassa. Omat tulos oli sitten sen 30.09 ja voitto otettiin ajalla 30.04. Olisiko tämä oli junioreiden voittoaika. Falk Cierpinski, Valle-Mari, eli olympiavoittajan poika, 29.14. Ja Erik Hass veti 30.34 ihan hyvin kanssa. Katsotaan, löytyykö täältä Joonas Hammia. Joonas Hamm veti 31.30 siinä kisassa, mutta tämä oli se Karlsruhen muistelo. Tässä vähän tämmöistä tunnustelua Saksan kisaan liittyen. Erik Hassista voisi enempikin kertoa. Tein ehkä oman videon hänestä tai sitten tästä toisesta tästä leiristä, mikä tehtiin 2008 sinne Kuhtaihin ja Saint Moritziin ja sitten kilpailuihin siinä yhteydessä. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua tai näin poispäin. Voit käydä siellä Issuu-palvelussa katsomassa näitä tekstejä ja tuloksia. Kaverillekin voit mainita, että tämmöinenkin blogi on olemassa. Ei muuta kuin hyvät päivän jatkot. Moro!